No niin, se on Jonne Vlogs täällä taas. Ja tervetuloa, mun nimi on Marin. Mä ajattelin puhua sinnoisesta asiasta kuin minusta on viettää yötä koko viikonlopun yksin vanhassa talossa. Kun äiti on kertonut, että täällä oli hänen miehen, nykyajan miehen, niin näin orkoita, missä ne on kuollut tähän taloon. Ja en mä tiedä, jotenkin se niissä puhui, että ne olis kuollut tähän taloon. Mut mä en usko, että ne olis. Mutta äiti kertoo, että täällä voi olla ilmiöitä, mutta mä en oikein tiedä, onks noi totta. Mutta nyt mä uskon, että täällä voi olla ilmiöitä, eli tavallaan haamuja, mutta ne on jo kuulemma rentoi mua kohtaan, eli kun mä olen sinne herkkä ihminen ja niin edespäin. Kun ne kyllä tietää, että mä olen herkkä, mutta äiti on niin sanonut, että ne tietää, että mä olen herkkä, niin ei ne mitään pahoja ole. Mutta eilen yöllä ja viime viikolla, kun mä mietin yksin, niin tuli sinne tunne, että mä en oo yksin. Että täällä on joku ylimääräinen ihminen tai ilmiö. Niin rupes vähän pelottamaan. Mä olen kahden viikonloppuun tunnenut, että mä en oo yksin. Et mä oon outo. Joo, no Mikko hetki. Niin, mihin mä jäin tää? Ai niin joo. Siihen ilmiöön. Niin, mä tunsin kyllä, että mä en oo yksin himmassa, kun tuntuis, että nyt tapahtui jotain pahaa, kun syke nousi niin korkealle, että tuntui sen nyt tulee jotain pahaa teosta. Mut ei tullutkaan. Mä epäilin niin, että nyt tulee jotain pahaa. Ilmiöt nais vaan antaa olla mun rauhas olla täällä. Voi vitsi. Mä olen taaskin hukannut mun popeta lippalakin. No. Ilmiöt on varmaan kivoja mulle. Äiti on myöskin kertonut, että täällä lähtee niinku sähkölaitteet. Esimerkiksi mun leikkari voi lähteä ja telkkari voi lähteä ja noi voi lähteä. Noi mitä mä näytän. Ja toi. Ja toi. Niin. Jussi eli äitin miehen Jussi. Nimeltään. No. Mä olen aina sanonut, että se on äidin mies, koska mä en voi. Tai en miitti sano hänen nimeen. Nyt tuli paljastettua vahingossa. Niin se. En mä näe, että se on joku sähköongelma. Mut äiti epäilee, että se on ilmiö. Ne osia. Niin.
ei ole vielä sinne kauhean parannut normaali mahtunut, että ovi yhäkin niin ulen auki ja kiinni. Et. Onneksi ei ole vielä mitä paranormaali tapahtunut. Eikö toi ole tavallaan niin paranormaali juttu, että lähtee sähkölaitteet automaattisesti päälle. Ihme, kun mun aikana ei ole lähtenyt niin päälle sähkölaitteet. Esimerkiksi tämä ei voisi lähteä päälle. Et. Siinä se on niin vanha talo. Sit voi lähteä päälle. Minäkin tosta vaan. Hän niinku epäilee, että se on sähköongelma, mut äiti epäilee. Et se on ilmiönne osia. Mutta mä kerron yhden tarinan vielä ennen miten on lopetusta. Niin. Kerran kun ne kaikki porukat katsottiin, niin siinä on jo kauan aikaa. Niin, katsottiin rauhassa telttari. Ja kissa oli siinä meidän kanssa. Se vaan niin tarkasti katsoin takkapäin. Ja äitinä ihu se karva nousi pystyyn. Ja maitinä ilmiön. Sen jälkeen ei ole uskaltanut mennä olohuoneeseen. Aina vähän aikaa. Niin. Nyt se on uskaltanut taas mennä. Mut. Mä lopetan nähdä, miten on. Nyt etkä niillä antaa kommentoja. Se on moikka. Jollainen talo se on. Eikö näytä hivanalla? Juu, moikka.